Hyvää huomenta ja tervetuloa tänne Step One-tapahtumaan. Mä oon Tomi Kaukinen ja mä juonan tänne tiukan, mutta informatiivisen ja käytännönläheisen setin. Vastuullisuus ja kestävä kehitys on yhä useamman yrityksen prioliston kärjessä, mutta se on myös monelle vielä tämmöinen pieni mysteeri, musta aukko tai jopa ehkä ylitsepääsemätön este viedä teoriasta käytäntöön. Me ollaan täällä Innovation Homeissa Tampereella, tässä ulkopuolella Tammerkoski virtaa ja lunta tulee, mutta ei tupaan. Meillä on linjoilla jengiä, meillä on täällä paikan päällä jengiä. Innovation Home on myös yksi tapahtuman kumppaneista, kuten on myös Makon, TBVA Helsinki ja Santa Claus Finland eli joulupukki-säätiö. Hieno sponssi muuten. Me ollaan myös osana tällaista Giving Tuesday-kampanjaa, eli tekojen tiistai, jota vietetään tänään 28. marraskuuta. Ja Giving Tuesday on vuonna 2012 Yhdysvalloissa lähtöisin oleva kampanja, joka muistuttaa ihmisiä antamisen ja yhteisön voimasta. Vastapainoksi Black Friday-päivälle perustettu kampanja pyrkii lisäämään keskustelua ja tietoisuutta antamisesta, ajan, avun, hyvän mielen sekä lahjoitusten muodossa. Kampanja on kerännyt osallistujia yli 150 maasta ja on noussut maailmalla jopa joulua tärkeämmäksi lahjoitustapahtumaksi. Ja me ollaan tietysti osana tätä ja ollaan antamassa ilmaisia työkaluja teille ja myös muistuttamassa siitä, miten voidaan tehdä vastuullisempi huominen. Ja vielä lopuksi lähdetään hakemaan maailman ennätystä, mutta lisää siitä vähän myöhemmin. Tapahtuma tulee etenemään siten, että pysytään todella käytännönläheisessä piirissä. Tullaan näyttämään ihan live-demo siitä, miten yritys voi tehdä vastuullisuuslaskelmia. Sen jälkeen tietysti nähdään, miten tämä toimii käytännössä yritystoiminnassa. Meillä on täällä case study, Päijän Boats. Sitten mietitään, että miksi tämä on tärkeää PK-yrityksille, jonka jälkeen lähdetään maakuntakierrokselle. Käydään Helsingissä ja Äänekoskella muun muassa. Ja sitten mietitään tätä maailman ennätystä. Ja siinä se tunti sitten onkin jo hurahtanut ja katse kohti tulevaisuutta. Mutta nyt lähdetäänkö käytäntöön? Vierelläni on Sami Tornikoski. Ensinnäkin, kuka sinä olet siinä vierellä? Kiitos Tomi ja oikein hyvää tekojen tiistai-huomenta myös mun puolesta. Mun nimi on tosiaan Sami Tornikoski ja mä toimin AS Kaukossa henkilönä, joka pyrkii vastaamaan siitä, että meidän alusta mahdollistaisi erityisesti yrityksille mahdollisimman suuren vaikuttavuuden aikaan saamisen omassa firmassaan, omassa organisaatiossaan ja puhutaan erityisesti tästä vastuullisuuden tematiikasta. Ja siihen tämä meidänkin tänäänkin esiteltävä ja itse asiassa julkaistava alusta. Tämä on hieno hetki monella tapaa. Te olette tekemässä hyvää ja haastamassa yrityksiä maailman ennätykseen, mutta samalla myöskin olla julkaisemassa tätä meidän alustaa kaikkien suomalaisten ja myös kaikkien maailman yritysten käyttöön. Itse olen ollut yli 20 vuotta pitkästi niin eri puolilla maailmaa toiminut kestävän kehityksen teemojen parissa, pääasiassa ympäristö, ilmastonmuutos, vesi ja luonnon monimuotoisuus, joten ne asiat, joihin me toivotaan, että yrityksetkin tarttuisi oikein hartiavoimin entistä rivakammin kiinni, niin on tulleet tutuksi näiden vuosien aikaa. Ja nyt sä aiot demota meille ihan livenä, miten nämä hommat lasketaan. Live-hommat aina jännittää, mutta se on todellakin tarkoitus. Ja meillä oli nyt ajatuksena tässä ohjelmassa myöskin se, että pannaan se kasvispihvi heti tämän ohjelman alkuun. Eli näytetään suoraan, taustotetaan asioita sitten vähän myöhemmin, mutta mennään suoraan asiaan ja näytetään, että miten niitä päästöjä voi laskea omalle yritykselleen ja organisaatiolle ihan parissa tunnissa, kun alkaa vaan kääriä hiat ja ottaa oikeat työkalut käyttöön. Lava on sinun. Kiitos Tomi, mennään eteenpäin. Eli kuinka yritys voi ottaa päästönsä selville
hyvinkin lyhyessä ajassa. Tämä aihe on semmoinen, joka varmasti monia yrityksiä askarruttaa enenevässä määrin, pienempiäkin koko ajan, ja siihen on monia eri syitä, joihin tänään pureudutaan tivakamminkin. Useita eri keinoja löytyy. Me olemme luoneet ja esitellään tässä yksi keino, joka on AskAukon Impact OS nyt julkaistava hiililaskenta-alusta, moduuli. Pidemmittä puheitta homma alkaa tietysti siitä, että kun mennään uuteen paikkaan, niin mennään sinne sivustolle, ja meille se on yhtä kuin impactos.ai, ja mennään sisään järjestelmään, kuten mihinkä tahansa järjestelmään. Ja kuinka ollakaan, luodaan tili. Sen jälkeen vahvistetaan se tili, ja tässä kohtaa ei varmaankaan teille myöskään kovin vierasta on se, että joskus se saattaa se vahvistuskoodi sinne sähköpostiin mennä roskapostikin puolelle, niin tsekataan se sitten myöskin ihan varmuudeksi, ettei se päädy sinne, ettei homma tyssää ihan siihen toiselle metrille. Yes, ja sehän onnistui. Englannin kieltä tarjoillaan, mutta meillä on myöskin suomen kieli tässä ensimmäisenä myöskin tarjolla muille, ja tulemme julkaisemaan alustan useilla kymmenillä kielillä siitä johtuen, että varsinkin jos PK-yrityksistä puhutaan, niin on hyvin tärkeää, että monet vaikeat termit esimerkiksi on jo lähtökohtaisesti haastavia, mutta anna olla, jos ei niitä puhuta ja esitellä myöskään sun omalla kielellä, niin silloin asiat menevät helposti vieläkin sitä haastavammaksi, ja sen takia tämä tullaan julkaisemaan lukuisilla eri kielillä. No, sitten jos puhuttiin siitä, että lähdetään yrityksen päästöjä tässä laskemaan ja selvittämään, niin luodaan se organisaatio, jolle ne päästöt tullaan selvittämään. Ja nyt ollaankin jo aika paljon pidempänä. Sinne luotiin meidän organisaatio. Ja kivaa ja tyypillistä on myöskin se tilanne, että ei pelkästään näitä hommia tehdä yksin, vaan sinne halutaan kutsua kollegoita paikalle, joiden kanssa näitä hommia tehdään yhdessä. Ja se voidaan tehdä myöskin tällä alustalla hyvin yksinkertaisesti. Kutsutaan sinne työkaverit paikalle mukaan. Voi olla monesti niin, että sitä tehdään yhdessä ja niitä tietoja syötetään yhdessä, mutta voi olla myös niin, että halutaan, että joku esimies tai joku muuhan voi käydä katsomassa ja tarkastelemassa myös niitä lukuja. Ja sen takia on hyvä, että sinne voi saada omaan tiimiin enemmän porukkaa tekemään yhteistyötä tänne alustalle. Ja se onnistuu näin kätevästi. No, sitten olisi syytä ruveta alkaa sitä laskentaa tekemään seuraavaksi. Ja ensimmäistä kertaa kun mennään, niin mennään tuonne laskepuolelle. Ja kun vielä ei ole tehty yhtään mittausta, niin luodaan sellainen ihan ensi alkuun. Ja todellakin tänään puhutaan erityisesti hiilijalanjälkilaskennasta, ja sitä tässä demotaan. Meillä on paljon muutakin hyvää tarjolla tänään ja kerrotaan tästä meidän alustan kehityksestä myöhemmin. Luodaan se jalanjälkilaskenta siihen, ja nyt se on siellä. Ja nyt meillä on nyt syntynyt pohja siihen työskentelyyn, jonka pohjalta me voidaan sitten ruveta käynnistämään se itse laskenta. Tämä tematiikka on suurelle osalle yrityksistä todellakin uusi ja ehkä jokseenkin pelottava ja ehkä vieraskin. Ja sen takia me halutaan varmistaa se, että asioista pyritään tekemään mahdollisimman kansantajuisia, ymmärrettäviä. Ja me tarjotaan tällä alustalla aika paljon tuommoista lisäohjeistusta. Jos sulla on homma hallussa ja sä oot käyttänyt pitkään tämmöisiä niin kuin työkaluja, joilla sä lasket sun päästöjä, niin toki voit tehdä sen hyvin nopeasti ja suoraviivaisesti, mutta me halutaan tarjota paljon lisätietoa. Tuolta vasemmalta puolta pääsee seuraamaan sitä oman työnsä edistymistä. Sitten me voidaan alkaa syöttämään tänne. Me käytetään tämmöistä kasvihuonekaasuprotokollan maailman eniten käytettyä metodia tässä, joka on hyvin laajalti tunnistettu. Ja näiden niin sanottujen scopien alla löytyy sitten niitä erilaisia laskentakategorioita, jonne pitäisi sitten uskaltaa mennä vähän syvemmälle ja alkaa sitten syöttämään niitä lukuja ja selvittää niitä tietoja, että paljonko niitä päästöjä yrityksessä syntyy. Mainitsin niistä lisätiedoista, niin me tarjotaan täällä heti alkuun kaikille käyttäjille ensinnäkin informaatio siitä, että kannattaa ensin selvittää, että mikä ylipäätänsä on mun yritykselle oleellista.
Ja me annetaan ohjeet tässä siihen, että miten sä teet semmoisen niin sanotun olennaisuusarvion siitä, että minkälaiset liiketoiminnot siellä voisi olla semmoisia, mistä sulla syntyy niitä päästöjä. Sitten kerrotaan siitä, että mistä näitä tietoja sun firmassa voisi löytyä ja mitä tämmöisiä määritelmiä ja termejä, jotka tosiaan voi olla monille aika vieraita, niin lähdetään avaamaan tässä. Että sulla on semmoinen niin kuin hyvä, tukeva pohja ja vähän parempi varmuus lähteä etenemään tämän homman kanssa, jos tuntuu, että lähtötaso on aika alhaalla. Pelko pois. No sitten mennäänkin pidemmittä puheitta sen varsinaisen laskennan suorittamiseen. Ensimmäisenä syötetään yrityksen tiedot. Niitä me kysytään tässä aika yleisellä tasolla ja haetaan vaan sitä sun yrityksen liikevaihtoa sen takia, että me voidaan silloin päästöt suhteuttaa siihen sun liikevaihtoon. On silloin niin, että ensi vuonna sun liikevaihto voi olla vaikka tuplat suurempi, toivottavasti 5 kertaa suurempi, niin se on helpompi suhteuttaa sitten, että paljonko ne päästöt on muuttunut suhteessa sun liikevaihtoon. Sitten mennään eteenpäin, merkitään valmiiksi ja mennään seuraavaan. Ja aina kun sä oot merkannut jonkun valmiiksi, se muuttuu vihreäksi ja siellä näkyy, että se on tehty 1/1 hoidettu, joten sä koko ajan näet sen sun nykytilanteen. Ja jos sinne sattuu kollegakin tulee sisään, niin vähän myöhemmin, jos sä oot tehnyt täällä jotain hommia aikaisemmin, niin silloin se näkee kanssa, että okei, noi on jo hoidettu, tuolla on vielä tekemistä. Eli se mahdollistaa kaikille sen hyvän ja ajantasaisen seurannan, että mitä täällä laskennassa oikein tapahtuu. No nyt sitten tässä kyseisessä Scope 1:ssä 1-2 päästöt on semmoiset, jotka tyypillisesti aina ensin tulisi laskea. Ja siellä kerrotaan sitten siitä, että jos yrityksessä käytetään polttoaineita omissa toiminnoissa, niin mitä se tarkoittaa ja minkälaisia aktiviteetti-informaatioa sinne tulisi syöttää, ja sitten noi päästökertoimet, joista pari sanaa puhutaan sitten vielä tänään myöhemmin lisää, koska ne on erittäin tärkeässä roolissa, kun lasketaan päästöjä, ja varsinkin yrityksille ja pienemmille yrityksille vähän haastavampi juttu. Valitaan päästökerroin, kun lähdetään syöttämään jotain päästölähdettä, ja me tosiaan tarjotaan tällä meidän alustalla teille jatkuvasti kasvava, kehittyvä, aina ilmainen päästökerroin tietokanta, jota me kasvatetaan koko ajan. Meillä on täällä laaja kirjo valmiita päästökertoimia, josta sä voit valita sen, että mitä polttoainetta sä olet itse käyttänyt tässä tapauksessa. Ja sen valittuasi sä pääset sitten syöttämään tuohon laskentariville, että paljonko tätä kyseistä polttoainetta tässä tapauksessa on teidän yrityksessä käytetty, ja nimetä vielä, mä laitoin tuohon Step 1 paku. Ja sinne menikin polttoainetta, ja oikeasti emme pakua tarvittu tähän onneksi ainakaan omasta toimesta, mutta näin demo mielessä. 80 litraa ja valitaan sitten vielä se yksikkö sieltä, niin nyt meillä on siellä löytyy päästökerroin, paljonko on mennyt polttoainetta, ja sen jälkeen meidän systeemi laskee sun päästöt sinne. Ja sinne alkoi syntyä nyt sitten ensimmäisiä tuloksia sun yrityksen päästöstä. Ja tuonne voi lisätietoihin kirjoittaa vielä, että mä oon tarkistanut tämän luvun kuiteista. Ja jos on tarvetta, jos se kuitti vaikka löytyy, niin todistusaineisto voidaan ladata sitten tuonne tuommoisina liitetiedostoina. Ja tämä on varsinkin oleellista silloin, jos sä haluat kutsua jonkun ulkopuolisen varmentamaan vaikka sun laskentaa. Niin sekin voi tarkistaa, että hei, mistä näitä lukuja on oikein kaivettu. Jep. Ja mennään sitten vähän eteenpäin. Ja kun rivi tulee tosiaan valmiiksi, niin merkataan, tai kategoria valmiiksi, niin merkataan se ja sen jälkeen eteenpäin. Ja jälleen kerran sinne tuli tuonne seurantaan, että siellä Scope 1 on yksi kokonaisuus suoritettu. Toinen yrityksille tosi tärkeä ja tyypillinen alue, mitä mitataan päästöjen osalta, on yrityksen kulutettu energia. Se tyypillisesti pitää sisällä joko ostettua sähköä, lämpöä tai viilennystä. Ja jälleen kerran homma lähtee siitä liikkeelle, että valitaan se päästökerroin. Nyt me tarjotaan aika paljon täällä esimerkiksi kaukolämmölle ja sähkölle kertoimia, mutta sanonpa tässä sen, että on tärkeää ja olisi hyvin oleellista, että sä saisit esimerkiksi juurikin sen sun yrityksesi ostaman sähkön päästökertoimen. Ja tätä sun kannattaa kysyä sieltä sun sähkön toimittajalta.
Kun sä saat sen kertoimen, se on monesti vaikeaa. Minäkin jahtaan ja soittelen näihin sähköyhtiöihin aika usein, eikä helpolla tuu ne kertoimet, niin sä voit syöttää ne tänne omaan päästökerroin tietokantaan ja sinne alkaa syntyä sun omia tarkkoja päästökertoimia. Mitä tarkempi toi päästökerroin on, sitä vähemmän virhettä sulle tulee. Ja sen takia nämä omien päästökertoimien luominen on myös hyvin, hyvin oleellista ja me tarjotaan se mahdollisuus tässä. Sitten valitaan menetelmä. Niitä on kahdenlaista, on tämmöinen alueperusteinen ja markkinaperusteinen. Nyt kun mä otin tuommoisen yleisen päästökertoimen, niin se on Suomen päästökerroin, se on sijaintiin perustuva, mutta jos sä saisit sen sun sähkötoimittajan tarkan kertoimen, niin silloin sä valitsisit siihen markkinaperusteisen. Ja ihan samalla lailla taas syötetään vaan se määrä, nyt puhutaan tässä tapauksessa sähköstä, niin ei puhuta litroista, vaan puhutaan kilowateista. Ja jälleen saadaan tulos. Ei se loppujen lopuksi sitten kuitenkaan tämän ihmeellisempää ole. Ja näitä tietoja tyypillisesti löytyy sun kirjanpidosta, sun kuiteista. Pienet yhteinen sessio vaikka kirjanpitäjän kanssa niin voi usein viedä sut aika pitkälle tässä hommassa. Nyt ollaan siinä pisteessä, että ollaan jo tehty aika paljon tässä hommia ja meillä on syntynyt aika paljon tuloksia. Mä oon hypännyt tässä vähän eteenpäin. Mennään vielä kurkkaamaan toi Scope 3. Ja tämä on se, missä yrityksillä tyypillisesti suurin osa päästöistä syntyy. Siellä on muun muassa kaikki, mitä teidän yritys ostaa sisään, kuljetukset ja niin edelleen. Tämä on myöskin alue, se haastavin alue, lähestulkoon kaikille yrityksille lähteä laskemaan. Ensin otetaan ne ykköset, kakkoset, ne omat operatiiviset vaikutukset ja päästöt haltuun, mutta tätä ei kannata missään nimessä skipata yli, koska voi hyvinkin olla, että sä oot laskenut ehkä vain 10% sun kokonaispäästöistä, jos sä jätät ton 3 tekemättä. Se ei ole kaikilta osin helppoa, me pyritään ohjeistamaan siinä, jälleen kerran tarjotaan niitä päästökertoimia. Nyt mä oon luonut tonne ihan tommosen oman päästökertoimen, pari Lenovo-kannettavaa, meidän koko tiimi, paitsi minä harrastaa omenan muotoisia tuotteita, niin sen takia mä pieneksi kostoksi pistän liveksi tänne PC:n, ja ne on siellä, ja näin. Ja nyt me ollaan tuotu sinne ihan oma päästökertoimella varustettu päästölähde, ja taas jälleen kerran määrä ja yksikkö, ja me saadaan. Ja vaikka tuon 3 selvittäminen voi kestää teillä, Scope 3 ja noiden eri kategorioiden selvittäminen vähän aikaa, tehkää ensin se olennaisuusarvio noiden ohjeiden perusteella, mikä on oleellista, niin pyrkikää tekemään ja edistämään sitä ajan kanssa, koska voi tosiaan olla, että sieltä ne isoimmat päästöt löytyy, ja me kuullaan tämän päivän keisinkin kautta, miten heillä tämä homma sitten meni. Viimeisenä voidaan tutkia sitten niitä tuloksia. Nyt me ollaan tehty tämä koko homma, kaikki vaiheet on käyty läpi, ja meillä on syntynyt nämä kokonaistulokset, ja sen jälkeen tuolla vasemmalla näkyy, sä voit mennä katsomaan yhteenvetoa, katsoa raporttia, tai ladata sitten taulukkomuodossa itsellesi nämä tiedot. Voi monesti olla, että näitä tietoja käytetään jossain muualla, sulla on jotain muita tarpeita tälle, tai sä haluat lähettää vaikka sun asiakkaallesi taulukkomuodossa, se kysyy sulta näitä tietoja, niin sen saa tuolta ulos. Ja täältä voi sitten katsoa täältä yhteenvedosta omia tuloksia. Ja sitten on tämmöinen raporttimuotoinen, jossa on näin alkuun meillä on kevyttä visualisointia, ja tästä tulee vielä paljon pidemmälle viedympiä versioita sitten, niin sä pääset katsomaan noita sun omia tuloksia siellä. Ja alkaa arvioimaan, että mistähän niitä päästöjä sitten meidän firmassa voitaisiin lähteä pienentämään. Summa summarum, tämä alusta on tarkoitettu ensinnäkin jatkuvaan käyttöön. Sä voit päivittää noita tietoja, sun kollegat voi päivittää ja tarkastella niitä tietoja koko ajan. Sä voit kutsua asiantuntijan mukaan tähän prosessiin, joko varmistamaan sitä sun laskentaa tai suunnittelemaan toimenpiteitä, joilla teidän firma voi niitä päästöjä alkaa vähentämään. Ja ottaa tämä työkalu osaksi koko sun yrityksen liiketoiminnan kehittämistä vastuullisuuden saralla. Tämmöisestä yksinkertaisesti on kysymys. Ja sitten varmaan kuullaan näistä teemoista kohta vähän lisää. Tomi, ole hyvä. Kiitokset tästä. Nyt mäkin tiedän paljon enemmän. Ja tämähän on tosi tärkeää, koska varsinkin jos pyörii pienyrittäjänä tai startuppina, niin monet rahastot ja sijoittajat ja monet muut sidosryhmät pitää näitä kilpailuetuna tuollaisissa tilanteissa itse asiassa.
joten siinä on ihan bisneshyötyjäkin. Joo, ehdottomasti. Ja paljon puhutaan eri kokoisten yritysten kanssa, mutta varsinkin PK-kentässä, jotka ovat niin kuin osana toimitusketjuja, niin kuulee koko ajan viime vuosina enenevässä määrin, että ostajat vaativat tätä informaatiota. Ja se ei nykyään ole pelkästään sitä, että kysytään vaikka, että paljonko sun päästöt oli, vaan kysytään myös, että näyttäkää uskottavia tiekarttoja ja toimenpiteitä, miten te aiotte ajassa päästöjänne vähentää. Ja se johtuu siitä, että ne on näiden toimitusketjun pienempien yritysten päästöt ovat näiden isojen ostajayritysten päästöissä mukana. Siellä just siinä mainitsemassani Scope 3. Ja se voi olla, että he ovat asettaneet tavoitteen pudottaa päästöt vuoteen 2030 nollaan. Niin sitä kautta se paine sitten alkaa siirtymään myöskin muihin yrityksiin. Se on juuri näin, ja nyt siirrytään sitten ihan käytännön tekemiseen. Niin, katsotaan, onko siellä Johanna Alakerttula Makonista linjoilla valmiina. Katsotaan, tuleeko sieltä peukkua ylös. Ja sitten meillä on Päijän Boatsi. Ja mä sen aikaa alustan tätä siten, että Päijän on ikoninen suomalainen soutuvenen valmistaja, jolla 100 vuotta historiaa veneiden valmistuksesta ja 60 vuotta on ollut lasikuituveneiden valmistusta. Päijät on tullut kuuluisaksi vakaista ja äärimmäisen kestävistä veneistä ja ansainnut ikonisen maineen käyttäjiensä keskuudessa kautta vuosikymmenten. Päijän 471 on Suomen kaikkien aikojen eniten valmistettu soutuvene. Nyt uusien yrittäjien otteessa brändi ottaa askeleita kohti tulevaisuutta ja haluaa tuoda tasapainoa ja vahvempaa luontosuhdetta nykyihmisten hektiseen arkeen. Päijän kuljettaa hetkiin, jossa voi todeta, tässä on hyvä. Nyt Päijänin uusi kippari Antti Mäkelä lavalle sieltä. Minä näen, että tässä on hyvä paitakin päällä. Tervetuloa lavalle. Ja meillä on myös Johanna Alakerttula Makonilta. Siellä hän on linjoilla. Tervetuloa. Missä päin maailmaa liikut? Itse olen tällä hetkellä Barcelonassa, eli terveiset täältä. No niin, Kataloniassa ollaan. Ja sinä olet fyysisesti paikan päällä. Annetaanko miehelle mikrofoni? No niin, sä oot uusi kippari, sä oot yrittäjä henkinen vereen, niin viimeiset 25 vuotta puuhailut. Kaikenlaista. Kyllä joo, Pohjanmaalta kotoisin, niin se on vähän niin kuin verenperintöä. Katos, tämä koira tässä vierellä on myös Pohjanmaan tyttöjä, Kauhajoelta itse asiassa. Joo, no sekin on lähellä, mä oon Kalajoelta itse lähtöisin, että merenrannalta. No niin, okei, ja Johanna on linjoilla, Antti on linjoilla. Kerro vähän Päijän Boatsin yrityksestä ja miten vastuullisuus on nyt niin kuin huomioitu ja miksi se on tärkeää? No joo, vastuullisuus on silleen, että se kestävä kehitys yleensäkin, niin se on tähän mennessä kaikkien huulilla ja se on vähän silleen ollut niin kuin sanan helinää, niin sen takia haluttiin tähän niin kuin lähteä tähän projektiin mukaan ja meillä toi vastuullisuus niin kuin ennen tätä, niin perusperiaate oli se, että tehdään niin laadukkaita tuotteita, että ne kestää elinkaari on 50 vuotta, kun normaaliveneellä se on maksimissaan 20 vuotta. Plus, että veneet pystytään aina korjaamaan ja sitä kautta käyttämään ja uudestaan, että se kiertokulku tulee mahdollisimman pitkäksi. Ja otetaan myös vanhoja päijäneitä vaihdossa sitten ja sitä kautta jatketaan jopa sitä pitemmälle kuin yli 50 vuotta, että päästään pois niin kertakäyttökulttuurista, niin se oli meidän niin lähtöajatus alun perin. Tämä on ihan yrityksen DNAsta ollut sitten alusta asti. Kyllä, joo. Siinä tehdään tavallaan niin kaksi venettä, tai yksi vene kahdella kertaa, että siinä tuplatyö, mutta ja vaatii kovaa työskentelyä, täysin kotimaista. Se on niin avainlippumerkki ja Design from Finland, kaikki ne mausteineen. Tämä on ihanaa nykykulutuskulttuurissa, kun on ihmisiä, jotka pyrkii tekemään pitkäkestoisia tuotteita. Nyt tuntuu, että ostaa mitä tahansa, niin se on 2-3 vuotta, se on sillä selvä. Siihen se valitettavasti on mennyt, mutta tässä kun haetaan sitä rauhaa ja turvallisuuden tunnetta ja luotettavuutta, niin me tehdään tosiaan sellaisia veneitä, että siitä hektisestä elämästä on mahdollista päästä ihan luontevasti sinne koneen vesille, niin ei tarvitse pelätä. Että yleensä jos veneessä nousee seisoo ja vaihtaa paikkaa, niin pitää kävellä ihan kyyryssä, niin tässä voi mennä ihan suorilla selällä. Ja tämä teidän missio on ollut nyt mukana, niin mutta silti päätitte lähteä selvittämään nyt näitä päästöjä ja te teitte sen yhteistyössä Impact OS:n kanssa, mitä me just nähtiin, ja Maconin kanssa. Niin kerrotko vähän, miksi te päätitte niin lähteä tähän? No mä sain kuulla tästä asiasta tosiaan S-Kaukon puolelta, että mitä he ovat tekemässä ja saivat mut silleen vakuuttuneeksi, että
kun ennen mulla oli aina se tunne, että jos ruvetaan tekemään mittauksia ja katsoa, mikä on niin meillä hiilijalanjälkiä ja muuta, että se ottaa sitten niin paljon aikaa ja paljon rahaa, niin tässä me selvittiinkin sitten niin vähällä ajalla ja myös pienellä rahalla. Niin nyt ilman muuta haluttiin hypätä, koska muuten se on edelleen sanahelinää, pitää tietää lähtöarvot, pitää päästä siihen itse konkretiaan käsiksi, niin tämä teki sen askeleen, että tohdittiin lähteä koittamaan ja katsomaan, että mitä tapahtuu. Ja te käytitte siis softaa, mitä me äsken nähtiin. Sami, tähän, miltä se prosessi sitten, kun se lähti käyntiin, niin miltä se näytti? Joo, no aika suoraviivaiselta, eli ensinnäkin meillä oli yritys ja sen toimitusjohtajalla oli selkeä tahtotila, jonka Antti tuossa hienosti kuvasi, eli konkretian kautta lähtee edistämään omaa työtä ja sen jälkeen työkalut ja asiantuntemus löytyi tosiaan meidän puolelta ja kumppanimme Mako on siellä, Johanna mukana myöskin heitä edustamassa. Pantiin tiimi kasaan ja sitten lähdettiin suorittamaan sitä laskentaa ja sen jälkeen me koottiin yhdessä tulokset kasaan ja käytiin se Päijänin upean tiimin kanssa. Siellä oli isompi porukka ja tosi hienolla motivaatiolla messissä alusta loppuun saakka. Ja sitten tultiinkin siihen mielenkiintoiseen osioon, kun saatiin ne tulokset ja ruvettiin pähkäilemään yhdessä ja Johannankin tukemana kovalla kokemuksella, että no mistä täältä voisi alkaa sitten niin kuin nipistämään ja missä ne suurimmat potentiaalit on ja pohtia myöskin sitä, että mitä tämä tarkoittaa eurojen näkökulmasta, kun erityisesti PK:lla on resurssit aika tiukassa. Ja voisi ajatella näin, että homma lähti käyntiin, laskenta suoritettiin tuossa reilu kuukausi sitten ja siitä pari viikkoa eteenpäin, niin meillä oli jo tulokset kasassa ja heillä oli jo suunnitelma niin kuin itsellä tehtynä siitä, että laskenta itsessään tapahtui niin kuin sitten ihan tosiaan parissa tunnissa. Ja alussa varmaan niin kuin ehkä isoin semmoinen tietynlainen työmäärä oli se pohjustus, että niin kuin Päijänenkin tapauksessa hyvä tahtotila, mutta just silleen niin kuin Anttikin kuvasi, että tarve on, mutta miten tämä homma oikeasti tehdään, että se pohjustus tehtiin kunnolla ja tosiaan se, että minkälaisia niin kuin tietoja yrityksen tulisi ensin kaivaa omasta liiketoiminnastaan esiin, että saadaan niitä päästöjä laskettua ja sen jälkeen se olikin sitten vaan kaasupohjaa ja menoksi. Antti, kerros, mikä on lähtötilanne tässä projektissa päästöjen suhteen ja mikä oli niinku haastavinta tässä näin? No joo, siinä haastavinta oli varmaan se, että aluksi raaka-ainetoimittajilta saada luvut sieltä, mutta meitä auttoi, että meillä oli taloushallinto-ohjelma, niin kaskummaa pari vuotta takana, niin sitä oli helppo sieltä ruveta vertailla ja katsoa laskuista, että minkä verran mitäkin oli sitten mennyt. Ja se auttoi kyllä sitten, nopeutti tätä hommaa ja tässähän sitten matkan varrella huomattiinkin monenlaisia, liityttiin muun muassa tuohon Kimura-nimiseen kierrätysjärjestelmään, jota saadaan tuo lasikuitu tulevaisuudessakin eteenpäin. Mutta niistä varmaan palataan enemmän, mutta se oli ehkä se haastavin saada tosiaan tietoa tietyiltä raaka-ainetoimittajilta. Mutta yleisesti ottaen kaikki tiedot löytyi yllättävänkin helposti, että tämä ei ole mitään höpö juttua, vaan fakta oli, että siinä meni tosiaan vaan noin varmaan kaiken kaikkiaan, jos laskee kaikkien työtunnit, niin 10 tuntia kokonaisuudessaan. Eli vähän pidempi työpäivä. No joo, meillä kotona se emäntä ruukaa tehdä. Ja no niin, sitten tuloksia, nämä mielenkiintoiset aspektit. Siirrytään takaisin, Sami, heitäs vähän tuloksia tästä näin. Jes, no sieltä syntyi tosiaan tuommoinen luku kuin 259 tonnia hiilidioksidiekvivalenttia ja ensimmäinen kysymyshän on tyypillisesti kaikilla ja aika usein myös itselläkin, että no mitäs toi luku sitten tarkoittaa, että se jää helposti leijumaan sinne tyhjään ja se on aika semmoinen abstrakti asia, niin lähdettiin sitten niin kuin purkamaan ja selvittämään ja meidän alustakin pyrkii kansantajuistamaan näitä asioita, että tarjotaan tämmöistä benchmarkkausta ja vertailua, jota sinne kehitetään koko ajan lisää. Käytännössä tuo luku vastaa vuotuiset päästöt Päijänillä noin 26 suomalaisen keskimääräisiä päästöjä. Ja tosiaan yksi merkittävä huomio, johon just Antti viittasi, että oli ensinnäkin vähän vaikeaa, ja tämä on tyypillistä, tulee olemaan monille ja on arkirealismia, että varsinkin niiden materiaali- ja raaka-ainetoimittajien
päästökertoimien ja päästöjen selvittäminen ei ole aina helppoa ja silloin joudutaan menemään tämmöisillä niin sanotulla keskiarvopäästöillä, mutta sieltä nimenomaan materiaalipuolelta löytyi yli 85% kaikista päästöistä ja se on siellä Scope 3, johon viittasin aikaisemmin, että siellä on valtava ehkä potentiaali, mutta se on sitten, puhutaan siitä kohta lisää. Mutta sitten mikä oli mielenkiintoista, kun tosiaan Päijänne on itse laskenut ton oman veneensä elinkaaren, johon Antti just tuossa viittasi, niin sitten kun ne yhden veneen päästöt laskettiin elinkaaren ajalle, niin siitä syntyi 10 kiloa hiilidioksidia per vene per vuosi, että se tavallaan auttaa myöskin sitten, ja varmaan tärkeää myöskin sitten teille, kun te juttelette teidän asiakkaiden ja ostajien kanssa, niin tämmöistä informaatiota, jota voitte sitten jakaa heille. Ja siirrytään Barcelonaan, varmaan aurinkoisiin maisemiin. Johanna, miten nämä Päijänin päästöt suhtautuvat PK-yritysten tyypillisiin päästöihin ja mitkä olivat ne tärkeimmät huomiot sieltä? Kyllä lähtökohtaisesti on mun mielestä todella hienoa, että Päijänne lähti ensinnäkin laskemaan näitä kasvihuonekaasupäästöjä, koska tilannehan on se, että yritykset vasta tässä heräilevät tähän ja oikeastaan tuossa meillä oli semmoinen työpajakin kuukausi sitten ja siellä totesi monetkin yritykset, että muutama kuukausi sitten niin nämä asiat ei välttämättä olleet vielä niin siinä työpöydällä, mutta nyt on todettu, että lähtee sitten päämiehet ja monet asiakkaatkin edellyttämään yrityksiltä ymmärrystä näistä päästöistä ja sitä kautta voisi sanoa, että Päijänin laskelmat oli ensiarvoisen hienot, että ne tehtiin ja toisaalta ne tarjosi paljon sitten tietoa siitä, että mikä on se lähtötilanne omien päästöjen suhteen. Ja niin kuin tuossa Samikin mainitsi, niin vasta kun me tiedetään se lähtötaso, niin sitten me voidaan tietää ja ymmärtää ehkä paremmin myös sitä, että miten niitä lähdetään pienentämään. Ja minusta nuo Päijänin laskelmat vastasi aika pitkälti sitä, mitä nähdään oikeastaan yrityksestä koosta riippumatta ne tulokset. Eli kyllä se Scope 1 ja 2 on useimmiten selvästi pienemmät verrattuna siihen Scope 3 ja sieltä löytyy ne useimmiten ne merkittävimmät päästölähteet. Toisaalta sitten taas se Scope 1 ja 2 on niitä, mihin yritys voi kaikista helpoiten vaikuttaa, eli voi vaikuttaa siihen, että mitä sähköä tai mitä energiaa käyttää ja tietysti myös omien ajoneuvojen osalta, mitä polttoaineita käyttää, eli niihin on vähän helpompi tarttua, mutta itse uskon, että mitä enemmän pistetään painetta myös sinne Scope 3 puolelle niihin toimittajiin ja pyydetään lisää tietoa heiltä päästöistä, niiden osalta, niin myös he lähtevät toki pohtimaan sitä, että mitä ne vaihtoehdot ja vähäpäästöisemmät mahdollisuudet ja ratkaisut voisi silläkin osilla olla. Ja sä oot kokenut tekijä näissä hommissa, niin voitko kertoa, miten tämä Impact OS-alustan kaltaisen ratkaisun käytössä, minkälaisia etuja tähän on niin kuin perinteisiin tapoihin? No Impact OS-alustahan on siinä mielessä tosi mainio, että se lähtee hyödyntää ja hyödyntääkin tätä GHG-protokollaa ja se on semmoinen standardi, jolla lähtökohtaisesti useimmiten käytetään hiilijalanjäljen laskelmassa ja laskennoissa ja sitä kautta yritys on helppo lähteä laskemaan sitä omaa hiilijalanjälkeä sitä kautta, kun tiedetään, että se perustuu jo standardiin ja toisaalta se tarjoaa sitten myös yritykselle niitä päästökertoimia, mikä on se hankalin ja haastavin asia oikeastaan useimmiten siinä päästölaskelmissa, että tiedetään kyllä ne omat kulutusmäärät, että paljonko sitä energiaa kuluu tai paljonko polttoaineita kuluu tai paljonko me ostetaan jotain tuotteita tai hankintoja vaikka tonneissa, mutta sitten se, että löydetään sille se päästökerroin, että kuinka paljon siitä aiheutuu päästöjä, niin se on useimmiten se haastavin. Ja jos alusta antaa sitten suoraan niitä päästökertoimia, eli helpottaa sitä laskijan työtä merkittävästi sillä, että siellä on jo valmiina tarjolla tavallaan ne tiedot, mitä voidaan siinä laskennassa käyttää. Ja niin kuin tuossa mainittiinkin, niin aika nopeastihan se laskelmat sitten kuitenkin saatiin sillä tehtyä, että kertoo myös siitä työkalun helppokäyttöisyydestä. Ja helppokäyttöisyyshän on kaikki kaikessa, mutta Antti, siirrytään takaisin Espanjasta tänne Suomeen ja Tampereelle. Kiitos Johanna. Mitä se nyt jäi niin kuin käteen liiketoiminnan kehittämisen suhteen ja niin edelleen? Joo, kyllähän nuo uusiutuvat raaka-aineet, niin niitä tutkitaan koko ajan, niin kuin tuolta Espanjassa sanottiinkin, niin jo helpointahan vaikuttaa esimerkiksi niin polttoaineen
vaihtamiseen, että se ollaan nyt tehty siinä päätöksenä ja tiputetaan silleen, jos sitten jonkun verran noita päästöjä. Sitten tosiaan tuolla raaka-ainepuolella niin yritetään etsiä uusiutuvia raaka-aineita, jotka sitten pitäisi kumminkin laadun, että se 50 vuoden elinkaari säilyisi tulevaisuudessakin, että pidetään siitä kiinni, mutta ollaan koko ajan silmät auki ja halutaan tavallaan nähdä, että nyt kun meillä on käsiin tuntuvat numerot ja tiedetään missä mennään, niin nyt on helppo seurata vuositasolla ja tehdä sitä tarvittavia toimenpiteitä ja koittaa uutta ja vaikuttaa sitten omalta osalta kestävämpään kehitykseen. Aivan loistavaa. Me ollaan täysin ajoissa, joten ihan loistavaa. Johannalle kiitokset ja Antille kiitokset. Sami, sä jäät vielä tähän ja hyppäät seuraavaan meidän osioon, joka on PK-yritykset tarvitsevat konkretiaa NYT nyt. Kiitos Antti, kiitos Johanna, Sami. Nyt siirrytään PK-yrityksiin. Yes, kiitos. Päijän Boatsista hypätään vähän, niin kuin zoomataan ulos tähän isompaan kuvaan. Ja tuossa on aluksi nyt käyty hyvinkin konkreettisesti asioita läpi tuon alustan ja Päijänin tapauksen kautta, mutta otetaan pikkasen pakkia ja mennään katsomaan, että no miksi nämä asiat on just nyt tärkeämpiä kuin koskaan nimenomaan PK-yrityksille. Ja voidaan lähteä ihan tuommoisesta yhdestä niin kuin perusasiasta liikkeelle, että yksinkertaisesti PK-yrityksien liiketoiminnasta syntyy valtaosa kaikista yritysten päästöistä. Ja samalla voidaan sanoa myöskin, että siinä missä suuret yritykset ovat jo useistakin syistä alkaneet tarkemmin selvittämään omia suoria päästöjään vähän aikaisemmin, niin näiden pienempien PK-yrityksien ja toisaalta myöskin suurten yritysten toimitusketjujen päästöjen niin kuin selvittäminen on vielä alkumetreillä. Se potentiaali on siinä ja toi luku vahvistaa sen. Mä en halunnut ottaa tähän aamuun hirveästi, vaikka mulla on taustat myöskin sieltä niin kuin ympäristöpuolelta, mutta ottaa mitään tämmöisiä ilmastonmuutoslukuja, mutta sanonpa sen, että kyllä siinä on niin kuin tämä maailman planeetan muutoskin tahti on sitä luokkaa, että myöskin sitä hioja pitää myös kääriä ja ruveta toimimaan vähän niin kuin nopeammassa tahdissa. Ja tämä on yksi niitä semmoisia mahtavia mahdollisuuden paikkoja, jossa me voidaan ruveta tekemään aika nopeastikin asioita, mutta ensin pitää selvittää, että missä oikeasti mennään. Tässä on OPE suuryrityskysely, jonka he tekivät myöskin tänä vuonna, ja siinä on isolla otannalla hyvä määrä suomalaisia suuryrityksiä vastanneet tämmöiseen vastuullisuuskyselyyn. Siellä esimerkiksi jo tänä päivänä yli 40% on vaihtanut toimittajiaan, monesti pienempiä yrityksiä, pk-yrityksiä omissa ketjuissaan, koska heidän vastuullisuusasiat eivät ole riittävän hyvällä tolalla. Ja se homma lähtee siitä, että ensin selvitetään se nykytila ja sitten suunnitellaan ja aletaan tekemään. Ja iso osa isommista yrityksistä kokevat, että entistä enemmän pitää niin kuin asettaa vaatimuksia myöskin sinne toimitusketjuihin pienemmille yrityksille. Ja tämä on ihan tätä päivää. No sitten mitä hyötyjä PK-yrityksille on sitten edistää tätä asiaa just nyt, on tietysti sen oman kilpailukyvyn kehittäminen ja sen varmistaminen, eli kun paineet ja tarve tälle informaatiolle ja omalle toiminnalle ja vaikutusten pienentämiselle kasvaa, niin ne, jotka on hyvissä ajoin liikkeellä, niin tietysti varmistavat sitä omaa kilpailukykyä. Oli sitten kyse tämmöisestä B2B-bisneksestä tai suorassa asiakasrajapinnassa toimivasta liiketoiminnasta. Ja hurjaa on se, että kuitenkin tänä päivänä alle 10% niin kuin PK-yrityksistä mittaa ja raportoi selkeästi omasta toiminnasta. Eli siellä on todellakin sitä potentiaalia tarttua. Tarvitaan vaan hyviä työkaluja ja mielellään ilmaisia. Finwatch julkaisi tässä syksyllä myöskin tämmöisen raportin nimeltä, olikohan valistuneita arvauksia, niin
siinä todettiin, se tutki yritysten hiilidioksidipäästöjen mittausta ja raportointia, niin todettiin suosituksissa, että varsinkin pienemmille yrityksille tarvitaan ilmaisia työkaluja ja sitten toisaalta hyviä päästökertoimia niiden päästöjen laskemiseen. Ja tuohon 10% pitäisi tosiaan pyrkiä saamaan aika iso muutos ja aika nopeassa aikataulussa, ja sitä mekin ollaan omalta osaltamme nyt tässä tekemässä. Toinen asia on sitten myöskin se, että sieltä on tulossa valtava määrä uutta sääntelyä, ja se tulee pääasiassa tuolta EUn kautta kansalliseen lainsäädäntöön ja sieltä toimeenpanoon, ja sitten se tulee sieltä niin kuin yrityksille. Ja tuossa on tuommoinen pilvi, enkä rupea noita kirjailyhenteitä liiemmin käymään, mutta täällä puhutaan ehkä pääasiassa tuosta yritysvastuuraportointidirektiivistä, joka on uusi direktiivi. Sitten on yritysvastuulaki tulossa, mutta on myös muita, jotka on tämmöisiä tiettyihin raaka-aineryhmiin liittyviä, metsätuotteisiin liittyviä. Ja mielenkiintoista siinä on se, että osa niistä tulee suurempien yritysten kautta sitten pienempiin yrityksiin ne vaatimukset, ja ajan myötä jopa lähivuosina sitten myöskin suoraan pienempiin yrityksiin. Ja se tarkoittaa tyypillisesti sitä, että lähtökohta on, että se tieto pitää nyt ensin kaivaa ja tallentaa johonkin. Ja siinä esimerkiksi tuommoinen meidän kaltainen alusta voi tarjota sen ratkaisun, että pysytään myöskin sen sääntelyn kanssa sitten niin kuin ajanmukaisena. Ja mieluiten niin, että kun se sääntely astuu voimaan, niin ei ruveta siinä kohtaa selvittämään, että hetkinen, mitäs pitäisi tehdä, vaan että me oltaisiin jollain lailla jo valmistauduttu siihen, että asia ei tule yllätyksenä. No sitten ehkä viimeisenä vielä totean tuossa EK julkaisi toista kertaa vastuullisuusbarometrin PK-yrityksille viime viikolla Aula Researchin kanssa, ja jos katsotaan sitä, että mitä suomalainen PK-kenttä nyt tällä hetkellä niin kuin toteaa siitä, että mitkä ne suurimmat haasteet on, niin ne on kaksi asiaa: resurssipula ja datan hankinta ja hyödyntäminen. Ja resurssipula tarkoittaa sitä, että rahaa ja osaamista on hyvin rajallisesti tai sitä on liian vähän, joten pitää löytää keinoja tehdä tätä kustannustehokkaasti ja mieluiten ilmaiseksi. Ja toinen on se, että sen datan hankkiminen ja sen luominen koetaan tosi vaikeaksi, ja sitä me nyt tietysti yritetään sitä mörköä omalta osaltaan tässäkin ajaa pois ja sitä pelkoa siitä, että tämä ei kuitenkaan ole niin valtavan monimutkaista, ja löytyy keinoja, joilla näitä hommia voidaan lähteä tekemään aika rivakastikin. Jep. Ja siis selkeästi painetta tulee joka suunnasta, mutta jos tarve näille työkaluille näin kova, niin eikö oikeasti siis ole tarjolla näitä työkaluja PK-yrityksille? No siis erilaisia ratkaisuja löytyy tuolta markkinasta sekä Suomesta että muualta päin maailmaa. Me tarjoamme omaa tähän kenttään, ja me ollaan nimenomaan lähdetty siitä liikkeelle, että tämä on PK-lähtöinen. Että me puhutaan tuossa vähän myöhemmin siitä, että mikä tämä meidän alustamme tulevaisuuden kehitys on. Ja toki tällä on isommillekin yrityksille varsinkin jatkossa entistä enemmänkin tarjottavaa. Mutta me lähdetään siitä, että kaiken ytimessä ovat aina nämä PK-yritykset. Ja se tarkoittaa myös sitä, että me halutaan tehdä todella kansantajuista, helppokäyttöistä ja sitten ilmaisia työkaluja ja ominaisuuksia sisällään pitävää kokonaisuutta. Ei voi sanoa, että tämä olisi jotain, mitä kukaan muu ei ole tehnyt, mutta ehkä se meidän tapamme tehdä ja se, mitä me tulemme myöskin tarjoamaan tässä niin kuin lähikuukausien aikana ja ensi vuoden aikana tähän jatkeeksi, on varmaan jotain sellaista, jota ehkä vähemmän näkee tuolla tänä päivänä. Me nähtiin tuossa Pay and Boats case studyssa myös, että tuonne toimitusketjuissa kohdistuu erityistä painetta. Tarvitaanko jotain muita keinoja, että me saadaan ne toimitusketjut jotenkin vaikutuksia jotenkin pienennettyä siltä puolelta? Toimitusketjuihin tietysti on se, että suurempien yrityksien pitäisi ensinnäkin pystyä luomaan näkyvyyttä sinne ketjuihin. Me ollaan paljon keskusteltu ja keskustellaan koko ajan itsekin suuryritysten kanssa siitä, että mitkä heidän tarpeet ja nykytila on niiden toimitusketjujen vaikutusten ymmärtämiseksi, ja samalla myöskin kaikki muu tutkimus, mitä tulee Suomesta ja maailmalta tähän tematiikkaan liittyen, on se, että ymmärrys siitä, että mistä nämä toimitusketjut oikeasti koostuu, saatikka se, että ne vaikutukset olisi edes jollain tasolla todelliset vaikutukset saatu selville, niin sinne on vielä pitkä tie, ja tämä on niin kuin meidän, niin kuin sanoin, me rakennetaan alhaalta ylöspäin, niin tämä on myöskin meidän
kartallamme ja tutkassamme hyvin voimakkaasti, mutta sanotaan näin, että jos ei tästä pienemmät yritykset saa itselleen työkalua selvittää omia asioitaan, niin miksi ihmeessä ne sitten rupeisivat sitä tietoa myöskään sitten selvittää ja jakamaan eteenpäin, kun sitä pyydetään. Että tämän takia tämä alhaalta ylöspäin lähestymistapa on meille hirveän tärkeä. Tässä on tulee tämmöinen niin kuin FOMO toivon mukaan PK-yrityksille, koska sit se niin moni sidosryhmä tosiaan pitää näitä. Mä tiedän, että ELY-keskuksella on, jos hakee tukia, niin niillä on jotain ehkä ESG-juttuja, ja mä tiedän, että VC-sijoittajilla on, siis Venture Capital, ja tämä alkaa olemaan, että tähän pitää niin oikeasti pikkuhiljaa jo pakko tulla. Kyllä se näin on, ja tuo on mielenkiintoinen, kun mainitsit tuon rahoituspuoleen sit kanssa, että toki rahoitussektorilla on sitten vielä oma sääntely, ja heidänkin pitää ruveta sitten varsinkin tämmöiset vastuulliset instrumentit tai tuotteet, niin putoo tämmöisen uuden EU-sääntelyn piiriin, ja silloin heidän pitää näiltä sijoituskohdeyrityksiltäkin kerätä aika paljon vastuullisuusdataa. Mutta sitten on myös paljon sitä, että erityyppiset rahoittajat niin alkaa ottaa huomioon omissa rahoitusehdoissaan sen, että miten vastuullisuus on yrityksen toiminnassa huomioitu. Eli se saattaa näkyä ihan siinä vaikkapa sun yrityksen lainan korossa. Se on just näin. Mutta nyt, kiitos Sami, me palataan vielä kerran. Sinulle voit jää siihen istumaan. Onko meillä satelliittiyhteyttä nyt sinne Helsinkiin? No on. No terve. Kuka siellä on? Hei hei ja hyvää huomenta Innovation Home Campista. Ja täällä on Katja Kojo, mä oon Innovation Homein toimitusjohtaja ja mun seurassa on meidän huikea jäsen Kalle Söderholm Growth Baystä. Kyllä. No niin, no te kerroitte jo, että mistä organisaatiossa olette ja kuka olette, mutta miksi te olitte mukana hostaamassa tätä tapahtumaa? Mä ehkä puhun sinne kameralle. Hyvä, tässä on itsekin, kun me ei nähdä muuta kuin oma kuva, niin tiedetään yhtään, että mitä siellä tapahtuu, mutta tämähän on meille ihan mielettömän tärkeä aihe kokonaisuudessa ja meillä oli tosi ilo olla mukana kumppanina tässä koko projektissa ja haastamassa myös mukaan meidän Innovation Homein jäseniä tähän hyvään hankkeeseen ja tekemään yhdessä maailman ennätystä. Ja me kyllä täällä koetaan, että tämä työkalu ja tulevat työkalut tulee ehdottomasti tarpeeseen. No, mitä te olette tehnyt selvittääkseen omia päästöjä siellä Innovation Homeissa, ja jos ette vielä ole, niin milloin aloitatte? No tämä onkin ihan hyvä, että nyt mun mielestä on hieno startti just tämä päivä, että saadaan käyttöön työkalu, millä voidaan helpottaa tätä meidänkin omaa päästöjen laskemista. Ja tällä hetkellä meillä itsellä on ollut se, että kartoitetaan, mistä kaikesta nämä päästöt meillä syntyy, ja selvitetään tosissaan sitä nykytilannetta, ja päästään sitten laatimaan sen kautta strategia ja suunnitelma tulevalle vuodelle ja tuleville vuosille. Ja tietysti tärkeänähän on se, että me pystytään sitten jalkauttaa tämä meidän omalle organisaatiolle. Mites Kalle teillä? No sanotaan, että ei ainakaan päästä siihen 10%, mikä Sami tuossa mainitsi aikaisemmin, että valitettavasti ei vielä siinä olla, mutta kyllähän tämä on niinku meidän osalta aika pitkälle siitä niin kuin arkisesta tekemisestä ja mietitään sitä, että kenen kanssa me tehdään yhteistyötä. Että meidän liiketoiminta perustuu tämmöiseen niin kuin kauppahuone-tyyppiseen toimintaan, niin kumppanit ovat meille niin kuin elinehto ja sitten heidän toimintansa pitää olla myös vastuullista. Ja on se sitten niin kuin se oma toiminta, puhutaan siitä, että puhutaan ilmastollinen vastuu tai eettinen vastuu, niin näitä asioita sitten mietitään. No mitäs tarpeita teillä sitten on, että saatte tämän työn käyntiin? Onko jotain pullonkauloja jossain? No pullonkaulat on ehkä just se, mikä on noussut tässä aika paljon esille nyt tämän luennon aikana, että ei ole sitä tietämystä, eikä ole oikeastaan niitä työkalujakaan, millä sitä niin kuin lähtee tekemään. Ja sitten on se resurssikysymys, aika vahva taloudellinen resurssi, että kuinka paljon on valmis investoimaan tämmöisiin asioihin, joihin ei ole täyttä varmuutta, että mitä sä saat sillä rahalla. Ja nämä on vähän niin kuin riskien hallintaa sit myös. Kyllä mä niin kuin sanon, että jos joku sanotaan, että tämä step one on yksi askel siihen suuntaan, että tietoisuus lisääntyy, ehkä niin kuin pitää pystyä haastamaan meitä, jotka ei tiedä näistä asioista, ja opastamaan sitten niin kuin oikealle polulle, että pystyy niin kuin toteuttamaan niitä asioita. Mutta sanotaan, että tietämättömyys on ehkä tässä kohtaa semmoinen niin kuin suurin pullonkaula. Meillä taas me ollaan tässä kertomassa näistä. Olisi Katjalla vielä jotain?
Joo, itse tuohon, että meillä vähän samoja haasteita tietysti kuin Growth Bayllä myös, ja sitten on nimenomaan se, että tunnistetaan, että miten me voidaan oikeasti vaikuttaa, eli mitkä kaikki asiat on mittaroitavia ja miten niistä saadaan semmoisia lukuja, että ne on generisesti keskenään mitattavia muiden yritysten laskelmien kanssa. Ja toki tietysti tämmöisenä niin kuin pienikokoisena PK-yrityksenä nämä resurssit tulee isona osana siihen, ja se, että osataan vielä oikein lähteä tekemään tämmöistä työtä, että sille sitten hyvä lopputulos. Kiitokset sinne Helsinkiin kamppiin. Mä lähden tässä pikkuhiljaa sinnekin päin jälkeen, joten nauttikaa Helsingistä. Onko meillä Äänekoski vielä linjoilla jossain siellä? Arto Widgren, vastuullisvalmentaja Äänehub. Onko hän jossain täällä? No siellä. Näkyykö siellä? Tervetuloa. No niin. Samat Kiitos. kysymykset teille, että kuka olette ja niin edelleen. Joo. Mä oon Arto Widgren ja itse asiassa mä edustan tuotteistajatalo coachingia omaa yritystäni, ja tämä vastuullisuusvalmentajan nimitys lähtee siitä, että mä oon kokenut tämän vastuullisuuden sellaiseksi asiaksi, että mä en olisi vastuullinen, ellei mä kertoisi, mitä mä tiedän. Ja kun mä tiedän pienille yrityksille, miten merkittäväksi vastuullisuus tulee kasvamaan ja mikä merkitys sillä on niin kuin yrityksen kehittämisessä, miten sitä voi hyödyntää siellä, koska kehittämisen taustalla on se, että meillä on tietoa, me tiedetään lukuja, me tiedetään, mitä merkitystä meillä on, varsinkin Scope 3 meidän asiakkaille, joka on se tie, missä voidaan sitä yritystä erityisesti kehittää eteenpäin ja meidän asiakkaan menestystä, niin sillä tiellä tässä olen ja sen takia myös tässä. Ja täytyy sanoa, että olen Klausin tuntenut tässä useita vuosia, muistanko 5 vai 6 vuotta, ja mä olen ollut tietoinen, mitä te olette tekemässä, ja mä olen ollut vähän paarmapäiden ympärillä siellä Mikon ja Tomi ja muiden, että saadaan tällainen niin kuin matalan kynnyksen työkalut yrityksille, jotka lähtee suurin piirtein nollasta tai jostakin siitä lähtöviivalta, niin saadaan vietyä eteenpäin ja rakentanut siihen sitten prosessia, jossa tämä tukee niin kuin sitä, mitä olen työstämässä. Ja olen tähän sitten saanut yhden äänekoskelaisen yrittäjän mukaan paikalle heti. Joo, tervehdys vaan kaikille. Mä oon Kolorin Maria ja toimin Noblessa kauppiaana. Kyllä, vähän lujempaa. Joo. Joo, otetaan alusta. Elikkä Kolorin Maria on minun nimi ja toimin Noblessa kauppiaana Jyväskylässä ja Äänekoskella. Ja me ollaan tämmöinen kansainvälisen eurooppalaisen suurimman keittiövalmistajan jälleenmyyjiä. Ja meillähän tämä niin kun Artolla on iso osa siihen, että minä innostuin ja kiinnostuin asiasta. Mutta tämä koko meidän prosessi on lähtenyt käyntiin siitä, että meidän tuotteen valmistaja Nobilia, niin he ovat tämmöisen vastuullisuusasian ottaneet hyvin niin kuin tarkasti esille ja tuoneet se myös meille niin kuin kauppiaille ja meille jälleenmyyjille ja sitä kautta myös sitten se tiedottaminen asiakkaille. Ja kun meillä on tämä päätoimija tämmöinen, joka on tämän asian pistänyt käyntiin, niin herää tietenkin vääjäämättä tunne, että kyllä munkin jälleenmyyjänä Suomessa täytyy jatkaa sitä ketjua, mistä ollaan lähdetty liikkeelle. Ja niin, kysy vaan, jos sulla oli kysymystä. Joo, ei mitään. Mitä te olette tehnyt tämän selvittämiseksi, ja jos ette, niin milloin aloitatte ja miten? Joo, eli tämä selvittäminen on niin kuin nyt meillä käynnistynyt. Ja johtuen siitä, että Arto on niin kuin tämän asian tuonut esille, ja se totesi siinä, että kun mä lähdin yhteen toiseen koulutukseen, niin mä aloin puhumaan tästä Artolle, että hei, meillä on tämmöinen käsikirja olemassa, ja Arto sanoi, että hei vitsi, tämä on hyvä juttu, tämä vastuullisuus, ja tämä olisi semmoinen, mihin sun kannattaa panostaa teidän yrityksessä. Siitä se lähti niin kuin liikkeelle, ja sen kautta niin me ollaan nyt, niin kuin kun olen tehnyt sopimuksia, esimerkiksi sähkösopimuksia ynnä muuta tämmöistä, niin mä olen ottanut niissä nyt esille niitä asioita, jotka vaikuttavat näihin päästöarvoihin. Eli olen valikoinut meidän yritykselle esimerkiksi sähkön tuottamisen eri kategoriasta kuin aikaisemmin. Ja minkälaisia sitten haasteita tai tarpeita teillä on sitten tämän edistämiseksi ja kehittämiseksi?
No kyllähän meillä on haasteita. Tietenkin haasteita on paljon se, että tähän vie tietenkin vähän aikaa ja myös sitten niin kuin ihan varmaan taloudellisiakin resursseja vaaditaan siihen, että tätä pystytään lähteä. Tämä vaatii kyllä nyt tämmöisen pitemmän niin kuin suunnittelun, että tämä pystytään lähteä toteuttamaan mahdollisimman hyvin, mutta mukana haluan olla. Että se on selvää, että mukana haluan olla. Käytännössä tässä on lähtenyt niin kuin heidänkin kanssaan lähteä semmoinen puolen vuoden prosessi, missä rakennetaan niin kuin sitä tiekartan pohjaa. Ja mä tiedän, mitä AS-Kaukollakin on tulossa niin kuin näitä työkaluja, joita me voidaan käyttää hyväksemme sitten täällä niin kuin näiden yrittäjien kanssa, joita täällä on viemässä eteenpäin. Hei, kiitokset sinne Äänekoskelle. Tämä karavaani jatkaa kulkuaan ja koirat kyllä ei hauku, mutta otetaan vielä Tampereella täällä yleisöstä lavalle. Kiitos paljon sinne Äänekoskelle. Heippa. Kiitos. Ja tervetuloa tänne lavalle. Otetaan sultakin sitten nopeasti. Kukas muuten olet? Hei vaan, ja Jaakko Kaunisto, HR Fuel Oy, ja yrittäjänä toimin siinä. No niin, ja miksi sä oot tässä nyt puhumassa näistä asioista? No Kokkosen Tero kutsu. Kutsu tuli ja nyt sä oot siinä hot seatissä. Yes. Mitä te teette sitten teidän yrityksessä näiden päästöjen laskemiseksi ja näissä asioissa? No oikeastaan ei hirveästi mitään, että mehän tehdään tosiaan henkilöstövuokrausta ja rekrytointia ja näin, että täysin sähköinen toimisto ollaan, ettei edes tulostinta löydy toimistolta. Mutta eikö se ole jo ihan hyvä juttu? On varmasti joo. Mutta onko teillä mitään niin kuin tavallaan tulevaisuuden suunnitelmia sitten lähteä tähän prosessiin käyntiin? Että sä varmaan muuten istuisi siinä, kuvittelisin. Joo, no tietysti koitetaan edesauttaa sitä, että meidän asiakasyritykset, mitkä on niin kuin pääasiassa kuljetusyrityksiä, että ne sitten niin kuin siirtyisi tähän sähköiseen moottoriin enemmän. Niin te pistätte painetta siis nyt toimitusketjuihin siis? No sitä koitetaan, joo. No sehän on ollut tässä agendalla päivän aikana, mutta miten sä näet sitten, että teillä on nämä pullonkaulat sitten saada näitä hommia toimimaan, mistä niin kuin kiristää? No ehkä tuoda sitä asiaa vaan esille konkreettisesti, että näyttää esimerkkiä. Ja sitähän me ollaan tänään kuultukaan, se tietoisuus on itse asiassa yksi tällainen este, kyllä selkeästi. Niin, kyllä. Paljon tulee niin kuin asioita mieleen, mitä voisi tehdä ja sillä lailla, mutta tosiaan tuore yritys ollaan, niin nämä ei ole kovin paljon framilla ollut nämä asiat vielä. Niin on. Miten sä itse koet nyt sitten, jos nyt on uusi yritys, niin kuinka paljon painetta sitten tulee tavallaan siellä kuitenkin takaraivossa tehdä jotain näille asioille? No enemmän ja enemmän koko ajan. Ja mitä sä luulet itse, että se vaikuttaa tulevaisuuden liiketoimintaan, jos se ei hyppää kyytiin? Niin, hyvä kysymys ja aika sen näyttää, mutta koitetaan hypätä kyytiin ja mahdollisimman niin kuin tehokkaasti tehdä näitä asioita. Minä kiitän, tämä oli lyhyt ja ytimekäs pieni setti. Pitää taas jatkaa matkaa. Kiitos paljon. Jatketaan tämmöiseen pieneen maailmanennätysasiaan. No niin, Sami, taas tartu mikkiin ja sitten mennään. Kiitos Tomi, ja nyt tullaan tämmöiseen aika mielenkiintoiseen ajatukseen, kun mietittiin sitä, että tämä tematiikka on monesti semmoinen, että ei suoraan sanottuna välttämättä aina just se maailman niin kuin innostavin asia, vaikka niin tärkeistä asioista puhutaan. Oli sitten kyse niin kuin siitä bisneksestä tai sitten niin kuin tämän maapallon tulevaisuudesta, mutta mietittiin sitten porukalla, että mitenkäs me saataisiin tähän sitä niin sanottua umfia vähän lisää ja syntyi ajatus tämmöisestä vastuullisuuden maailmanennätysyrityksestä ja pohdittiin, että miltä tämä homma voisi näyttää. Ja mä voisin esitellä sen, että miltä se sitten näyttää. Ajatuksena tässä on siis se, että me ollaan luotu tämmöinen kuntalista, jossa on kaikki Suomen kunnat. Ja käytännössä jokaisessa kunnassa operoi eri määrä yrityksiä, ja niiden yritysten määrät on tuotu tuonne kuntien mukaan. Ja tämä julkinen leaderboardi sitä, että kun tuolla meidän alustalla tehdään päästölaskentoja, yritykset tekevät, niin he valitsevat oman kuntansa, niin sitten me voidaan seurata täällä, että missä kunnissa on eniten yrityksiä, jotka ovat laskeneet omia päästöjään.
Jos yritys on laskenut ja päästönsä valmiiksi, niin nekin voi käydä syöttämässä tuonne meidän alustalle, niin se ottaa myöskin ne huomioon. Tämä on tämmöinen leikkimielinen yritys, jossa seuraavan 3 kuukauden aikana sitten niin katsotaan, että mitenkähän käy ja missä kunnissa löytyy eniten yrityksiä, jotka ovat saaneet omat päästönsä selvitettyä. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin käytännössä homma toimii sillä lailla, että kun näytin alussa että miten tänne alustalle tullaan ja kirjaudutaan, niin tässä päästölaskennan alussa on tuommoinen leaderboard-osio, ja se on tietysti vapaaehtoinen, ei siihen ole pakko osallistua, mutta jos haluaa, niin täyttää siihen, että missä on yrityksen päätoimipaikka, ja merkkaa sen, että Scope 1-2 päästöt, eli ne omat operatiiviset ja energianostopäästöt on laskettu, ja jos on validoitu, niin merkata se, koska siitä saa vähän lisäpisteitä, koska ulkopuolisen kolmannen osapuolen varmentavat tulokset ovat tyypillisesti aina vielä vähän luotettavampia, niin pikkasen ekstra pisteet siitä, ja sitten voi syöttää siihen ne omat Scope 1-2 päästöt ja merkata valmiiksi, niin olette mukana. Ja päivittyy toi lista nyt sitten, toi leaderboardi aina sitä mukaan, kun tänne niitä viedään, ja katsotaan kuinka käy. Ja tosiaan ehkä sitten oleellisena on se, että niin kuin välittää, että yritys, mitä sä voit tehdä tämän maailmanennätyksen eteen, on todellakin kirjaudut alustalle ja lasket päästösi tai viet ne sun lasketut päästöt sinne. Ja kunta toisaalta, me halutaan kannustaa myös kuntia siihen, että ne tarjoaa tukea, aktivoi oman alueensa yrityksiä ja tarjoavat tukea. Meiltäkin onnistuu järjestää tämmöisiä koulutuspaketteja sitten yrityksille tai hankkikaa niitä jostain muualta tähän tematiikkaan liittyen, että autetaan niitä yrityksiä ja kannustetaan heitä myöskin tekemään näitä asioita. Että tämä ei ole pelkästään yritysten oma vastuu, vaan tässä tarvitaan kaikkien, mukaan lukien kuntien, aktiivisuutta näiden asioiden edistämiseksi. Tämmöisestä asiasta on kysymys, ja aikaikkuna, kuten mainitsin, homma alkaa per tänään tekojen tiistaina, ja 28. helmikuuta pannaan aikaikkuna kiinni ja sitten katsotaan, että mihin me ollaan päästy. Jep. Siinä maailman ennätyksestä. No niin, nyt vaan rekisteröitymään sitten. Mutta mitäs nyt yrityksen kannattaa varmaan olla herillä tuossa koko ajan uusia ominaisuuksia. Tämä kehittyy, täällä tulee olemaan maksuttomia sekä maksullisia lisäpalveluita. Kerrotko vähän siitä, mitä odottaa nyt seuraavan vuoden aikana? No joo, ja kun kuitenkin teemana on tässä vastuullisuus ja paljon on puhuttu päästöistä tänään, niin me ollaan nähty, että se on monen yrityksen ja suurimman osa yrityksen tärkein prioriteetti tällä hetkellä, joten se on se, mitä me halutaan nyt ensimmäisenä lähteä tarjoamaan. Mutta meillä on tulossa aika paljon asioita tuossa meidän alustallakin sitten yrityksille hyvinkin lähitulevaisuudessa jo tuossa ensi kevään aikana. Eli me nähdään, että tämä Step One on alkusoitto, ja toisaalta mitä tässä alustalla on tänään esitelty, niin on osa vaan alkusoittoa siitä, että mitä tuleman pitää. Ja tuossa 24 vuoden aikana sitten, nyt ihan ensimmäisenä niin me tarjotaan laajemmin kaikki, puhutaan tämmöisestä ESG, Environmental Social Governance, niin kuin vastuullisuuden teemoista, eli ympäristölliset, sosiaaliset ja yrityksen niin kuin hallintoon liittyvät vastuullisuusulottuvuudet, niin me tarjotaan tämmöisen kokonaisvaltaisen vastuullisuuden haltuunottoon sitten tämmöiset kansainvälisesti tunnetut viitekehykset, joille sitten yritys voi myös tuoda laskemansa päästöt, koska niitä yleensä aina täällä kysytään. Mutta mahdollistetaan yrityksille se, että he voivat ottaa sen vastuullisuuden koko kirjon paremmin tällä alustalla haltuun. No sitten kun sitä on tehty, niin sen jälkeen meillä syntyy tämmöisiä, voidaan luoda tilannehuoneita, jotka on tämmöisiä paikkoja, jossa tuolla meidän alustalla pystyy yritys sitten tarkemmin analysoimaan ja tutkimaan sitä omaa tietoaan sillä lailla, että sitä pystytään hyödyntämään sitten tehokkaammin siinä päivittäisessä päätöksenteossa ja liiketoiminnan edistämisessä ja ohjaamisessa. Ja se tulee tuossa kevään aikana myöskin. Ja kun sitten monet miettii yritykset sitä, että no nyt mä saan vaikka tällaisia tuloksia mun hiilidioksidipäästöjen suhteen, niin sitten on se, että no mitäs mä näille voin tehdä.
niin meillä alkaa sitten syntyä tuosta alustalta myöskin semmoisia toimenpide-ehdotuksia automaattisesti, että kun me tunnistetaan, että mistä niitä vaikutuksia siellä liiketoiminnassa syntyy tuolla alustalla, niin sitten me voidaan myöskin tarjota tämmöisiä automaattisia ehdotuksia siitä, että miten niitä voisi mahdollisesti pienentää. Yksi asia, mikä on tosi tärkeä, johon mä aikaisemmin viittasinkin tuossa, on se, että yrityksiltä ei pelkästään edellytetä enenevässä määrin siitä, että te tiedätte, mikä teidän nykytila tai menneisyys on, vaan halutaan tietää, että mitä te aiotte tehdä tulevaisuudessa. Ja sitä varten me ollaan tuotettu jo tässä viimeisen 2 vuoden aikana aika monellekin yritykselle ja organisaatiolle tämmöisiä aika kehittyneitä tiekarttoja, oli kyse veteen tai hiilidioksidiin liittyen tai muihinkin vastuullisuusteemoihin, ja me tuodaan ne nyt sitten tänne alustalle, ja ajatuksena siinä on se, että kun sä voit selvittää ne sun päästöt, nykytilan päästöt, tuossa katsottiin niitä aikaisemmin aamulla, niin sä voit siihen jatkeeksi alkaa sitten suunnittelemaan ja luomaan tiekarttoja tuonne alustalle, että no miten sä aiot ja suunnittelet uskottavasti niitä päästöjäsi vähentäväsi ja asettaa konkreettisia päästövähennystavoitteita sinne tulevaisuuteen, niin se on hyvin tärkeää, tulee tuossa alkuvuodesta kanssa. Ja ollaan puhuttu paljon Tomi toimitusketjuista tänään, kyllä. Ja tämä on sitten varmaan semmoinen, että tietysti monille PK-yrityksille, mutta varmastikin myös niin kuin erityisesti suuremmille yrityksille on se, että sitten alusta mahdollistaa sen, että voidaan lähteä kartoittamaan ensinnäkin niitä omia toimitusketjujaan ja sitten hankkimaan sitä niin sanottua aktuaalista kautta todellista dataa sieltä toimitusketjuista näillä meidän työkaluilla, jotta suuremmatkin yritykset saavat paremman kuvan toimitusketjujen vaikutuksista ja lähtee yhteistyöhön. Että se Open suuryrityskyselykin tunnisti, että aika paljon on vaihdettu toimittajia, mutta kyllä suurilla yrityksillä on myöskin niin kuin iso halu hallita ja tehdä niin kuin yhteistyötä omien toimitusketjujensa kanssa, mutta se vaatii sen, että sinne on näkyvyyttä, että keitä ne on ja missä niitä vaikutuksia syntyy, niin sitten sitä voidaan lähteä keskustelemaan, että mitä me voitaisiin yhdessä tehdä vaikkapa, että niitä vaikutuksia saadaan paremmin haltuun. Niin tällaisia ominaisuuksia on sitten tulossa lisää tuossa ensi vuoden aikana. Ja tulossa step 2, step 3, step 4. niin kuin oli, että tämä on niin kuin ensimmäinen askel ja tosiaan, no meillä on tämä maailmanennätys tässä, niin kyllähän meillä nyt hyvänen aika pitää step 2 olla viimeistään sitten tuossa niin kuin maaliskuussa, että me saadaan katsottua, että mihinkä me päästiin tässä. Mutta toisaalta se on myöskin hieno mahdollisuus meillä sitten katsoa vähän, että mitä noita seuraavia ominaisuuksia, tiekarttoja, tilannehuoneita meillä on syntynyt, jotta ne yritykset voivat jatkaa nyt sitten vielä tätä duunia eteenpäin, jota päästään nyt aloittelemaan sitten tämän päästölaskennan avulla. Me ollaan tämän tiukan aamun aikana nyt saatu nähdä demot, kuultu Päijän Boatsin case study, kuultu Makonilta, kuullut Äänekoskelta sekä Helsingin Kampista, kuullut toimitusketjuista, kuullut tietoisuudesta näin yleisesti. Kaikki tarvittava on käsissä, tänään on tekojen tiistai, ilmaisia työkaluja löytyy nytten, joten muistakaa seuraa nyt, että menkää askkauko.com, ottakaa uutiskirja haltuun ja ottakaa tietenkin myös Impact OS haltuun. Ja PK-sektorin muurahaiset liikkuu kohti maailman ennätystä, niin sanotusti. Otetaanko vielä, Sami, sulta? Sä et ole puhunut vielä tarpeeksi, joten otetaanko loppusanat vielä? Joo, istun nököttänyt tässä hiljaa koko tämän reilun tunnin. Kiitos, Tomi. Mulla ei oikeastaan mitään muuta kuin se, että hienoa ja kiitos, että olet tullut kanaville ja tosiaan ne, jotka eivät kanaville päässeet, niin kertokaa, että tämä löytyy myöskin sit tallenteena tästä samasta linkistä ja nyt on puheiden aika tältä osin on saatettu loppuun ja on aika lähteä töihin ja lähdetään tekemään yhdessä yhteistä maailmanennätystä ja step 1 tässä tapauksessa tarkoittaa meidän näkökulmasta sitä, että mennään Impact OSAihin ja aletaan tekemään. Sydämelliset kiitokset kaikille omasta puolestani ja AS-Kaukon puolesta. Meillä on meidän tiimiä täällä tosi hyvin paikalla. Kaikille osallistujille täällä Helsingissä Äänekoskella ja siellä online screenien ääressä. Ollaan tärkeiden asioiden äärellä ja kovasti tsemppiä kaikille sinne PK-yrityksille ja muille yrittäjille näiden asioiden edistämisessä. Paljon kiitoksia.
Paljon kiitoksia. Tämä oli New Kids on the Blockin sanoin Step by Step, Step 1. Siirrytään tekojen tiistaihin. Kiitokset kaikille täällä. Kiitos kaikille sinne linjoille. Mä oon Tomi Kaukinen. Kiitos, että sain juontaa tämän tapahtuman. Kiitos Sami. Kiitos kaikki osallistujat ja mennään eteenpäin. Kiitos.